tyypit, laittakaa mulle tänne, kun te menette, niin tänne, tuutte tänne, kirjoitatte tänne, noin, kirjoitatte tälle, sitten painatte tätä, Ranaavit, mä kirjoitan mun nimen väärin. Tällä. Kirjoita kaikki isolla. Ja sitten tällä. Ja sitten tänne. Te löydätte mut. Menkää tänne. Ja tässä. Mä laitan tähän editin. Tässä on noit. Niin laittakaa mulle kommentteja. Niin mä aina joka videon alussa luen yhden. Ja myös tehkää mulle levuja.